ottanut tälli kova. Joku polviosumus. Noniin, homma jatkuu. Jos olisi ollut revähtymä, niin ei se kävellyt tuosta. Homma jatkuu. Ainakaan tuohon malliin. Ainakaan tuohon malliin. Niin venähdys on eri kuin revähdys. Ja siitä. Jassi. Ai. Joo. Nyt, joo, tää on hyvä maalivahti, ei siinä mitään, mutta se on vähän... Se on tuohon tuontimaalivahti, ettei se ole ihan ymmärräinen. Se on ihan ymmärräinen mietittyä. Ei ole ihan omia tuttuja, mutta niin no, oli menneen. Tuossa olisi pitänyt äsken jujua kokeilla, eikä tälliä. Mennään liikatasolla haittaa, kun ei maailmanmestaruus, se alkaa mitään häpällä. Toi Kasi teki useita maalia sinne, hienoja maalia. Hieno koppi, se oli kyllä löysä veto. Nyt se on taas ottanut 1,5 minuuttia nollilla. No se on aika hyvin kuin yksi maali 6,5 minuutissa. Se on edelleenkin vahvaa tavaraa. Joo. Ei siitä pääse mukaan. Meneekö 7? Ai. No, 5 niin